niin, terve taas katsojat. Tervetuloa vlogien pariin. Eli tässä videossa mä haluaisin puhua ihmisten tiukkuudesta. Eli mitä mieltä te olette ihmisten tiukkuudesta? Kun mun mielestä ihmiset, tai niin kuin jotkut ihmiset osaa olla tosi ärsyttäviä, mutta sitten joskus ne on ihan okei tyyppejä, että mä niin kuin vihaan ihmisten tiukkuutta, että se voi jotenkin ärsyttää. Ja niin kuin, mitä mieltä te olette ihmisten tiukkuudesta? Eli jos teillä on jotain omia mielipiteitä, niin laittakaa sinne alas kommentteihin, niin mä sitten käyn lukea sieltä. Eli ainakin mun oma mielipide on asia, että mä vihaan niin kuin ihmisten tiukkuutta. Ihmiset on tosi ärsyttäviä, kun on niin tiukkoja. Mä oon vihannut sitä tiukkuutta jo tosi pitkään. Ja koulussakin mä oon huomannut sitä tosi monesti. Niin kuin ihmisille huudetaan välillä ilman syytä ja mua vaan ärsyttää se. Mutta kertokaa ihmeessä, jos teillä on jotain omia mielipiteitä asiaan, niin mä tiedän teidänkin mielipiteitä asiasta. Kiitos kun katsoitte. Se on seuraava video.